poi con minuto 40. Oh, voi Ben Casey, voi con minuto 40. Poi slähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassaan. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Joka viikko mä kuvarunun pinnaan näen Ben Caseyn tyylikkään. Sä kuumetta lievität jomotusta pään, kun kuulet kutsun tään. Missä viipyy Casey? Missä viipyy Casey? Tule Ben Casey. Tule Ben Casey. Missä on Ben Casey? Missä viipyy Casey? Tulethan Casey. Tule Ben Casey. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Pois lähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassaan. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Kun vammat hoidat ja löydät kipupesäkkeet, kun psykiatrin sä työtä teet. Sä myös lääkitä osaisit, varmastikin sydämet vaurioituneet. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Oh, voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Pois lähti rakkaani toisen luo ja silloin sydämeen murtui kerrassa. Voi Ben Casey, saavu heti auttamaan. Missä viipyy Casey? Missä viipyy Casey? Tule Ben Casey. Tule Ben Casey. Missä on Ben Casey? Missä viipyy Casey? Tulethan Casey. Tule Ben Casey. Voi Ben Casey, voitko minut parantaa? Hei Ben Casey, saavu heti auttamaan. Oh Ben Casey, saavu heti auttamaan.